No niin, nyt meidän lumiukosta ei tullut mitään ja se vaan kuoli ja kaikkea semmoista. Joten mä liikkasin sen nyt vaan pois tästä suosiolla. Ja silleen. Moikka, mä oon täällä Kuuti Productions ja tervetuloa katsomaan videota, jossa me pelataan tästä meidän kaunista Minecraft-vanilamaatamme. Ja jos teillä on ideoita tänne vielä lisää, niin voitte aina kertoa kommenteissa. Ja nyt niin kuin videon näistä nimestä näettekin, me pelataan täällä meidän tässä, siis rakennetaan joulukoristeita ja eli käytännössä joulukuusi ja sitten semmoista, lahjoi siihen ympärille vähän ja niin. Ja ja nyt kaadetaan tää puu tästä, koska siitä saadaan noita spruce saplingeja ja nää vois pistää tämmöiseksi, koska mä en tehnyt oikein mitään enää, kun linnan noin muurit on valmiit. Siitä ei kyllä ollut nyt yhtään niin kuin kauhean hieno. Se on nyt vähän semmonen sekalainen ja silleen, mutta otetaan tästä nyt tämmösiä, koska joulukuussa, jos ette tiedä vielä mitä mä teen, niin ei tarvitse pistää, se ei ole nyt niin tärkeää. Täällä ei pidä saada tämmöistä metsää, vaan siis tämänkin vastuuttaa. Niin jos te ette tiedä, mitä mä teen, niin jos pistää 4 tämmöistä spruce saplingia maahan vierekkään sille 4 sille, niin sitten itse asiassa tuon voi pistää. Niin sit kasvaa semmoinen jättikuusi, tai sitten semmoinen jättipuu. Mikä semmoinen, ettei siinä ole alhaaloksi, vaan ne on se vihreällä, ei ole mänty tai mikään semmoinen. Se on semmoinen jätti taika, mega taika metsä. Se missä on semmoista lehti, semmoinen syksyinen se maa, en tiedä mikä se on. Niin nyt mennään tekemään sitten semmoinen puu tänne pihalle, koska se toimii sitten joulukuusena. Mutta toivotaan, että sieltä tulee sellainen matala, koska sitten ei tarvitse tehdä tämmöinen varasuunnitelmaa, jos joku ei tiedä, mikä se on, niin näette sen sitten, jos siitä tulee semmoinen. Riippuu, mitä tapahtuu. Pistetään nämä vähän keskelle tälle, koska te näette, että tässä on nyt, se pitää olla maassa, koska siinä on tolleen niinku tilaa. No niin, käytetään nyt kumminkin bone mealia, eli käytännössä lannotetta. No toi ei ole niin huono, koska ne olisi voinut kasvaa semmoisesti jättikorkeaksi. Mutta no, jos käytetään varasuunnitelmaa, niin ei tarvitse ainakaan kauheasti sitäkään. Sitä ei tarvitse niin paljon, mutta ei se ole kyllä kauhean mukavaa. No, ihan sama. No niin, nyt me ollaan vähän käytetty varasuunnitelmaa. Jos te huomaatte, mitä eroa tuossa on, pistäkää kommenttia. Ja en kerro sitä. Jos te keksitte, niin sitten tiedätte. Ja jos uudet katsojat ei vielä tiedä, niin tässä oli mun possun semmoinen huone ja se oli se kuoli ja sitten se toisiaan. Ja silleen. Nyt ne voitaisiin mennä nukkumaan ainakin, koska yö tulee. Ja silleen. Otetaan nyt, vois mennä. Joo, mulla on siis tässä vähän näitä väriä. Paloja, koska mä haluan käyttää niitä ja sitten otetaan vähän mattoikin vielä, voisi olla ihan hyvä idea. Ja mulla on vähän mattoja tossa. Ja sitten mulla on tässä vähän tätä betonijauhettakin, mutta sitä voisi käyttää käytännössä, koska se on sellainen kivalteleman näköinen, mutta ei ehkä. Aina ja täällä mä sain tän melkein valmiiksi, siellä on vähän vielä ja itse asiassa on täällä kiveä just. No niin, mä menenkin tekemään sen nyt loppuun ja nähdään sitten. No niin, nyt mä oon tehty se loppuun ja tulin tähän vähän näitä lampaita keritsemään. Ja mä en nyt tiedä, sanokaa kommenteissa, kasvaako nää ja silleen, koska mä vähän ärsyttää se.
Koska jos ne ei sitten kasva, niin mä en saa lisää villaa. Ja mä villaa nyt tarvitsenkin. Ja jos jatko miettiä, että käytätkö se kultablokki? Mihin? Niin se kultablokki on tohon kuusen latvaan tietenkin tähdeksi. Mutta joo, mulla on siis kultaa niin paljon, että sitä voi vaan käyttää. Ja sittenhän sen saa aina, koska joulun jälkeen mä kaadan tuon kuusen ja silleen, niin sitten mä otan sitten sen kultakuution. Se on kyllä vähän silleen iso homma kaataa tämmönen puu ja sitten kun siinä on kaikki lahjat ympärille ja silleen, mutta se on sitten sen ajan huoli. Ja no, että nyt aletaan kuitenkin tekemään tätä. Tai jos te haluatte, että mä teen tähän ympärillä vai jotain, että tässä tulee semmoinen, ja nyt mulla on idea kyllä, mitä mä teen. Aika hyvin. Siihen mä saadaan käyttää tuotteja mun lasia, jota on aika paljon jäljellä. Joo, selvä. Ja se tehdään varmaan sitten joulun jälkeen. Nyt, ja joo, jos teillä on vielä ideoita siis tänne maailmaan, niin voitte aina ehdottaa. Mä teen tänne kaikkea. Se on vähän tää mun kanava, että mä teen kaikkea, mitä te haluatte, jos teillä on jotain ideoita. Jos teillä ei ole mitään ideoita, niin ei sitten. Ja mä teen nyt varmaan tästä tämmöisen varren. Mä haluan vähän tämmöisen korkeamman, koska sit se ei näy, koska toi latva on tommonen 4, niin sit se ei näy niin hyvin. Ja itse asiassa, eikö tuon saa kolpitsaa? Voi vitsi. Ei. Saako? Ei sitten. Kommentoi, kertokaa kommenteissa, saako tähän kolpitsaa tälleen sivuun. Ei siihen kai saa. No joo. Ihan sama, ja sitten, niin, mutta pistetään tähän nyt tälleen jotain. Tämä ei kyllä nyt yhtään tähdeltä näytä, että on tommonen tortsi. Niin joo, se näyttää aika paljon tortsilta. Mutta siis se näyttää tortsilta, joten pistetään vähän tämmöistä punaista tähän, että saatais vähän jotain ympyräosuutta siihen, tai näin se ympyrä pitää olla, mutta ei, mä nyt tiedä, mitä siihen pitäisi olla. Oikein. Mutta aletaan varmaan nyt tippua tätä alas silleen, että pistetään näitä punaisia palikoita ympäri tätä. Kierretään vähän ympäri ja silleen. Ja vaikka tuohon voisi pistää. Pitää saada vähän koristeita, koska tämä on vähän tylsää. Jos nämä on ihan peruskuusia tähtivaa latvassa, niin vähän edes koristeita. Niin sitten se kerittäisi, jos se nyt mä en ole tuolla yllä. Tämä on niin hankalaa. Miten mun pitäisi sitten rikkoa? No onneksi sitten varmaan, kun mä rikon tän, niin on scaffoldit jo tullut. Tai jos mä rikon tän, niin jos mä tehdään se mun idea, mä varmaan teen sen. Se on sitten myöhemmin. Joo, mä teen varmaan sen, koska mä nyt tätä yksin rikkoikin. Ja otetaan nyt tästä nää laudat pois. Oikeastaan nää logiikat onkin niin muutuihin. Nää on lankkuja, mutta nää teki kuutiossa ja kaikkea semmoista. Se olisi kyllä hauska semmoinen Minecraftissa silleen puolakuutiota, se on siinä niinku släbejä, mutta pystyssä. Niin saisi semmoisia kivaa seiniä. Ja sitten släbejä, vaikka ne olisi niinku eri materiaalista, niin voisi pistää päällekkäin ja silleen sivuttaen voisi. Koska sitten se olisi siistiä, että ulkoseinä olisi jotain muuta ja sitten sisäseinä jotain muuta. Sitten se olisi semmoisia paljon niinku hauskempia taloja tehtyä ja pienempään tilaan ja silleen. Enemmän avaruutta ja kaikkea semmoista. Jos nyt joku, itse asiassa mä otan näitä lampaita tästä, koska ei ole, jos mä oon vähän pelottaa, että itse asiassa voisi ottaa tuosta sinisenkin ja tuon punaisen. Ja jos nyt mietitte sitä avaruutta, niin niinku tilaa, semmoista niinku avaruutta, ja varmaan kaikki tämmöisiä. Ei siis avaruutta, joo, siis sitä tuolla, missä me ollaan koko ajan. Mutta itse asiassa mun on muuten todella vähissä noin hommat tuossa panssarit. Ne pitäisi korjata, tai itse asiassa mä otan varmaan ne timanttihommat käyttöön kohta. Vähän kuin en mä tiedä, niin kuin mä oon sillä ongelma. Kun ei mä ikinä taistele mobien kanssa niin paljon ja sitten jos mä taistelen, siis mä voisin jättää johonkin ehkä vaan lopputaisteluja tai ender-tyyppiä vastaan. Ne ei ehkä ole hieno. Mut otetaan nyt kumminkin näitä lahjoja vähän tähän ja silleen. On ihan kivoja. Ja se on hauskaa muuten. Mä keksin silleen, koska kun mä oon sellainen Minecraft-kirja, niin siinä sanotaan, että siis siinä on vähän sellaista tietoa, että voi itse asiassa nyt toimii kyllä huonosti. Sitten se orasi. Mutta siinä sanotaan, että siis sä voit yhdistää niin kuin jotenkin
jostakin aineista, mä en muista mitä väriaineita sulla piti olla, niin sit sä voit tehdä lapislasulia. Vaikka joo, niitä on vaikea hankkia, mutta se on niinku hauska, kun se on käytännössä väriaine, mutta sitten sitä niinku voit farmata lapislasulia, se kuulostaa niin kiva, hyvältä. Sitten pistetään vähän lumi tämmösiin hommiin tähän, ja tota joo. Eiköhän se ole hyvä. Itse asiassa mä voisin tehdä lumiukon. No niin, nyt meidän lumiukosta ei tullut mitään ja se vaan kuoli ja kaikkea semmoista. Joten mä liikkasin sen nyt vaan pois tästä suosiolla. Ja tota, silleen. Ja nyt tota, voitais pistää tänne vähän vielä, kun oli mustaakin. Silleen, ja tota, pistetään ehkä vähän tortsoja tähän, semmoista kynttilää valoa. Tuo vähän semmoista tunnelmaa, vaikka tämä nyt silleen kauheasti tunnelmaa tuo kanssa. Joo. On sadepäivä silleen, mutta silleen. Ja joo. Eiköhän tätä kaikki ole tässä. Itse asiassa mä hiitän nää pois, koska mä en tarvitse näitä lumiokkaan. Mulla on yhden lumipallon, kun se kuoli. Ja hyvä, mun asti ei tullut mun kanava, koska mä en halua niitä tänne mun pihalle pyörimään, niin ärtyy. Tai jos mä tekisin semmosen niin laitteen, kun mä just tuli ihan tubettajalta semmonen ohje, tutorial-homma, jossa näkyy miten kanafarmi tehdä, mutta en mä nyt varmaan tee sitä ainakaan itse vielä, vaikka olisi se ihan järkevä ehkä. Ja tota, joo, voisin myös käyttää omia ohjeitani meritemppelin sisustamiseen, mutta mä en itse uskalla mennä sinne, se oli vähän muille. Joo, mietitään sitten jos te olette miettinyt sitä. Ja tota, kun mä oon kumminkin kaksempista löytänyt, mutta tuolla voit muuten pistää nimeä tuonne alas. Kertoo kommentteja, kun sille ei ole nimi sille vielä. Mutta tää video alkaa olla tässä, että moikka vaan, täällä oli Cutty Productions. Ja sitten outro. Kiitos kun katsoit videon, ei tilaa kanavaa ja pistä peukku videolle, jos pidit tästä ja voit tilata kanavaa, siis jos tykkäät katsoa Minecraftia. Moikka!